Lähdetään vaikka siitä, että tää jälleen kerran todella ison luokan... Mä haluun röökin. Höpsis, nyt tehdään. No niin. Ota se käteen siihen juuri noin. Nyt sanot sen, mitä olet sanossa. Millionaire. Ennen kuin kiehtoo viiden... Mitä vittua? Viidennen linjan. No, viisi linja on Kalliossa. Otetaan uudestaan. Ennen kuin kiehtoo ison Robertin kadun pimula, kannattaa ehkä tarkastaa viidennen... Vittu. Mä käyn niin harvoin Punavuoressa. Vaikka siitä, että niitä nää... Tervetuloa kotimaisen peliohjelman paliin. Aika nopeasti vedet. Se meni hyvin. Ja vittu, sä, mä yritin neuvoa sulle, se ui, minä tässä kerron juttuja. No niin, anna mennä vaan. Jännä homma. Mennään katsomaan, minkälaista on seuraavana yönä yöruokassa. Hyvää yötä, hyvää ruokaa ja ehkä sama vähän tiiviimmin. Juuri näin. Samalla sama vähän tiiviimmin. Niin. No mutta asiat, nyt tuli asiat fakta. Asiat oli siinä. Pistsat kyllä. Pistsat 11 euroa. Juho. Niin. Tänne. Niin. No niin. Viisi kulmaan on hiihdetty. Hyvät ihmiset, Primulasta on tultu. Mun mielestä bachata on aivan ihanaa. Ihan erilaista kuin just sellainen perus tanssilatki ja jytkytys, sulla tulee joku random jäbä siihen ja sit sä alkaa heti hinkkaa itseään. Tässä se on ihan erilaista, jos te katsotte, siinä on askeleet, siinä on tietty kuvio, se on tosi sensuelli, mutta se on silti aika, sellas niin kuin hyvällä maulla seksikästä. Se ei ole yhtään, okei, no joo, kyllä se voi mennä välillä aika pornoksi, varsinkin jos sulla on sellainen tanssija, joka osaa hommansa, niin onhan se vähän niinku seksii tanssilattialla. Mitä nyt lähtee enää valehtelemaan? Kato näitä kynsilakkoja. Mutta voisi olla tavallaan silleen tarkoituksella tehty tolleen silleen niinku not caring look. Niin, tää on niinku 4 kuukauden työn tulo. Läppän ulkopuolella. Hyvä läppä. Tää oli hyvä. Tai just. Hyvä läppä. Hei! Syöksy sun patongi? Se oli taipunut tällaisen asentoon. Otetaan tuot päästä pala pois. No ei voi, se olisi pelottava. Kerkes jää ystää. Ehkä mä nyt tempasen sitten sieltä takataskusta. Täällä on nämä saksalaiset turistit käy mun kimppuun. Oho, tommosia nyt varastaa aina nämä aurinkotuolit. Se on muuten totta. Mm. Että niin, en tiedä, onko katsojat ollut siellä hotelleista, mutta oikeasti turistit perkele. Ne käy aamulla varaa ne rantatuolit aamu siellä vitun kuudelta. Pyyhkeä. Kyllä. Niin. Mä itse kävin kans pari kertaa. Aina lukee hotellista, ei saa varata, mutta silti ne tekee joo sen. Saatana se vitutti niin. Kyllä. Joo. Ja sitten oikeasti kun ne lähtee sinne kävelemään, ja sit ne tulee niin vasta iltapäivällä sinne paikan päälle. Vitun turistit. Onneksi Helsingissä ei ole tällaisia. Onneksi Helsingissä ei ole rantoja. On, niin. Se jossa näin käy. Joo. Helsingin on keskellä mettä. No, keskuspuisto on hieno paikka. Hyvää yötä ja hyvää ruokaa. Sitten alkaa se musa. En mä muista enää, että se menee. Mä oon kattonut omaa ohjelmani enää pitkiä aikoihin.